aivan kuin kuulisin sotaratsun äänen. Kyllä, kyllä. Sieltä tulee suurlähettiläs Jone. Eikö se toimi etuvalokaa? Toimii. No niin, näköjään. Niitä pitää pitää päällä. Toimii niin, ettei mitään. Vittu täällä on saatana. Täällä on brännikäys ja on ihan vitu. Täällä on niin... Talliin! Katsotaas nyt. Mun uljas sotaratsu saapui talliin. Kolikolikolikolikolikol. Mikähän se? Se on siinä. Se pitää laittaa keskialalle. No mutta laitetaan se tossa kohta. Ai jaa, sulla on... Joo, sä kävit jostain meille vittu iltapalaa. Mä kävin ostaa vähän iltapalaa, että saadaan vähän jotain syötyä. Vittu, kun täällä on näitä hyttysiä ihan sairaasti sitten, kun tää aurinko menee... Aurinko menee tota noin... Nyt on ihan helvetin. Tonne puitten taakse, niin sitten ne hyökkää kimppuun. Niin silloin, kun on helvetin kuuma, niin... Mä kävin hakee noita kanahampurilaisia. No niin. Tällaisia kanahampurilaisia. Ei muuta kuin. Mä täyteen. Joo. Mitäs täällä lukee? Warning. Engine oil. Onko meidän kilperiä missään? On. Ei jos on. Täytyy ottaa vähän. Meillä on kilperiä. Vittu, täällä on joku saatana hyttynyt. No mä äsken join sitä, mutta ei se tullut mun suuhun sieltä. Ja mitä sitten? Se on proteiinia. Ei se tullut minunkin suuhun. No niin. Ihan hyvä. On. Saa se siellä uiskella, jos haluaa. Joo, otetaan avaimet pois ja laitetaan ovet lukkoon ja... Niin on. Lähdetään vittu, lähdetään... Huutulla helvettiin. No niin, jotain. Syömään vaikka hampurilaisia. No vaikka justiin. Syömään vaikka hampurilaisia. Jumalauta näitä ötököitä on. No niin, ei muuta kuin se on moro.